Anteeksi kauheasti. Terve. Mun huomio herpaantui hetkeksi, sitten te olittekin jo siinä. Oottehän te kunnossa? Ollaan. Selvittiin säikähdyksellä. Meillä olisi pitänyt olla vähän tarkkaavaisempi. Joo, ja mun olisi pitänyt olla valtavampi. Olisi teillä kaikki hyvin. Kaikki kunnossa? No, ei muuta kuin turvallista matkaa sitten. No niin. No hei. Moro. Moro. Tää oli selvä perus. No niinpä. Liikenteessä täytyy olla varovainen sekä ratin takana että jalankulkijana. Vittu sentään. Semmonen merkki vaan. Tämmönen universumin merkki.